Me olemme Jukka Koperan kanssa tehneet kovasti töitä täällä eduskunnassa nämä 4 vuotta. Ja täytyy sanoa, että mies on erittäin ahkera ja tunnollinen kansanedustaja. Edustanut erittäin hyvin omaa aluettaan, sitä Saimaan aluetta ja sitten sitä Kaakon kulmaa siellä. Mutta ei pelkästään aluepoliittisesti hyvä ehdokas, vaan myöskin yleispoliittisesti ollut puolustuksen ja turvallisuuden asioissa aktiivinen. Ja voin kyllä sanoa tällä kokemuksella, että hyvä mies eduskuntaan.